Minä uskon Isän Jumalaan, maan ja taivaan, kaikkivaltiaaseen, sillä sinun on kaikki valtakunta. Minä uskon yhteiskuntajärjestelmään, minä uskon äänestämiseen, minä uskon isänmaahan, minä uskon kaikkeen paitsi itseeni. Servuska Haidis. Tällä videolla mä sanoin, kuinka kaupunkielämää passivoittaa, ja nykyään tänä päivänä surullista mutta totta, kaupunkielämään kuuluu kiinteänä osana myöskin some, eli tämä sosiaalinen media, ja siihen sitten paneutumme tänään. Jees, eli tästä tulee nyt vähän sitten pitempi juttu. Tässä on muutamia viikkojen aikana henkilökohtaisesti tässä on tapahtunut paljon ja maailmanlaajuisesti tässä on tapahtunut paljon ja niin edespäin. Mutta lähdetään liikkeelle siitä, että kun on puhunut näistä valokuvista, kaikki mitä tuolla ulkona tapahtuu on kuin valokuvia, mutta jos sinä lähdet elämään niihin, niin ne vie sinut mukanaan. Ja niillä valokuvilla minä olen tarkoittanut nimenomaan tätä, oot varmaan kuullut sanan tai termin arhonien harha tai jotain muuta sellaista, niin juuri niitä minä olen tarkoittanut. Nyt on hirveästi tullut YouTubeen lisää näitä sotaropaganda-videoita, tämä on tätä proxy-sotan käyntiä, tai miksi ne sitä sanookaan, ei voisi kiinnostaa. Niitä on tullut lisää, on Venäjän puolesta, on Ukrainan puolesta, on länsimaiden puolesta, ja sitten samaa syssyyn sieltä tulee, että kaikki on ihan perseestä, ja kaikki on huonoja maita, ja joo, minä tapaan ne, ja pistä ohjuksia sinne ja tälle, ja näin. Ja kaikki sen takia, että ne sais pistettyä sinut, minut, kaikki muut hyvin mataliin energioihin, pelkoenergioihin. Ja sehän meni sillä lailla, että aina kun sinä pelkäät, sinä et voi luoda rakkautta. Ja silloin kun sinä pelkäät, sinua on hyvin helppo hallita. Hyvin helppo sanoa, että tuo kaveri on paha. Mene ja tapaa se. Koska se on uhka meille. Mene ja tapaa se. Näin. Eli ne on juuri näitä hyvä-paha-harhoja. Ei ole mitään hyvää ja pahaa. Muista se. Kaikkien näiden lisäksi nyt mennään toiselle puolelle tätä aspektia. Eli ei aspektia, kun polariteettia, anteeksi. Joo, polariteetin toiselle puolelle, eli nyt olen huomannut tuolla YouTubessa, nimenomaan on tullut silloin sattumalta vastaan näitä videoita, joissa sanotaan someen märättävän aivoja. Me olemme nytten aivokuolleessa tilassa. Aivokuolleessa tilassa, kyllä. Ja näinhän minä tuumasin jo silloin 21 talvella, että kaupunkielämä passivoittaa, some-elämä passivoittaa, ja toisakseen tämä some se on vääristänyt tämän maailman. Some-elämä vääristää sillain, niin kuin mä sanoin jo tällä videolla, että ihmiset panee toivonsa ja energiansa kaikkeen siihen, mitä siellä somessa tapahtuu. Nimenomaan sillä virtuaalimaailmassa, mikä me nähdään puhelimesta, mikä me nähdään tietokoneen ruusta, mikä me nähdään telkkarista.
ihmiset panee toivonsa sinne ja pistää energiansa sinne, lataa, että joo, kyllä tuon nyt pitää voittaa ja tuon pitää hävitä ja kaiken pitää mennä justiin niin kuin minä ajattelen ja kaiken pitää mennä näin. Ja sitten kun ei meekään, niin tulee hirviä tunnekuohut. Se on justiin niitä hyvää pahaa harhoja. Mene tuolle puolen tai tälle puolen. Joko tai. Pelkää ja kuluta. Niin silloin ei tule mitään. Ota rokotteita. Silloinkaan ei tule mitään. Kaikki on silloin oikein hyvin. Näin. Eli juurikin niitä harhoja esimerkiksi tuolla YouTubessa tai missä Facebookissa tai missä päin päivittäin ootkaan, niin tulee joku mainos, jossa kaveri lupaa sulle sitä sun tätä ja kuun taivaalta ja kaikkia muuta, kun vain kirjoittaudut. Pistät nimestä tähän näin. Pistä nimi tähän. Tuo. Joo, siihen nimiin. Niin saat kuule heti 1 000 000. Ja kaikki on verovapaata. Joo, saat uuden puhelimen. Ota uusi puhelin. Se on hyvä puhelin. Ota uusi puhelin. Saat sitä ja saat tätä. Tämän on someen tehnyt. Ennen siitä piti telkkarihuolen ja siitä pitää muuten nytkin telkkarihuolen. Nyt se lähettää koko ajan. On kanavat lisääntynyt aivan huimasti, ohjelmamäärä on lisääntynyt, tai ei ohjelmamäärä sinänsä ole lisääntynyt, vaan uusintojen määrä on lisääntynyt aivan hirviästi. Ja tälleen. Mutta sitten tosiaan näihin viikon leffasuosituksiin tai dokumenttisuosituksiin tai ottakaa nämä kanavat seurantaan suosituksiin. Eli tämä ensinnäkin. Mä en löytänyt sitä alkuperäistä, että mikä oli siis minun mielestä oikein hyvä semmoinen selkeästi sanottu. Mutta löysin sitten listan näistä aivokuolleista tilasta, jonka tämä some on aiheuttanut meille. Ja sitten nyt on tullut, mä en tiedä minkä takia YouTube on alkanut tyrkyttää näitä videoita mulle, joissa ilmenee, että ihmiset ovat heränneet. Totta kai Jenkeissä raha on kaiken elämän keskipiste, vain ja ainoastaan raha. Ja siellähän on paljon näitä uusi aika, uusi ikä piirejä, jotka toimii vain rahan perusteella, pakko se on enemmän rahaa. Niitä on löytynyt paljon, tullut nytten, on puhuttu valituista ihmisistä. Sinä olet valittu ihminen, kun sinä olet yksi ja haluat olla yksi ja vietät aikaa yksi ja sinä olet valittu ihminen, kun kaikki muut pakenevat sinun luotasi ja kaikkia bla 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 tämmöisiä. Mutta tämä kaveri oli 21-vuotias sanoo olevansa, mutta tämä oli semmoinen kaveri, että tämä herätti minussa semmoisen, että tämä on aito kaveri, aito ihminen. Tämä ei ole mikään koneistettu tekoälyvideo, vaan tämä on aito kaveri, joka puhuu ihan aitoa asiaa. Jos sinä olet näitä ihmisiä, että sinä olet tämän heräämisen partaalla ja vielä kamppailet, että menisikö tuohon suuntaan vai menisikö tähän vanhan maailman suuntaan vai miten tässä tekisi, että kun kumminkin tämä vanha maailma kiinnostaisi, politiikka kiinnostaisi ja uskonnot kiinnostaisi ja äänestäminenkin kiinnostaisi. Vai menisinkö minä sittenkin tuohon suuntaan? Minä en tiedä yhtä. Eli jos sinä kuulut näihin ihmisiin, niin ehdottomasti tämä kanava on sua varten. Ja linkit on tuossa alhaalla tuohon
aivokuolleeseen listaan ja sitten tämän kaverin kanavalle. Käykää kattoo, siellä on ihan silmiä avaavia videoita, silmiä avaavia sanon puheita, uusia asioita, eli vanhoja asioita eri näkökulmista tai uusista näkökulmista, ja silloin ne ovat uusia asioita ja tälleen. Mutta tässä on syksy tulossa, kovaa vauhtia, tai syksy on jo päällä. Talvi on tulossa. Muutama päivä sitten oli jo Lapissa tullut lunta, ja täälläkään ei ole enää mikään lämmin, että varautukaamme talveen ja niin edespäin. Ja sillä välin pysy rakkaudessa. Aina pysy rakkaudessa, sillä aina kun sinä pelkäät, sinä et voi luoda rakkautta. Ja ajattele positiivisesti. Aina, vaikka kuinka satas paskaa niskaan, niin aina ajattele positiivisesti. Ja ennen kaikkea oot tietoinen niistä sun ajatuksista, sillä ne on oikeasti energiaa, jolla sinä luot juuri sen maailman niin kuin sinä sen näet.